Matti Matson on täällä MM-pronssimitalin kanssa. Miltäs nyt palkintojen jako seremonian jälkeen tuntuu? Aivan mieletön, mutta ei niinku usko vielä todeksi, että kyllä tämä aikamoista. ei oikein osaa vielä kuvitella asiaa. Millainen tämä taso tässä mielestäsi finaalissa nyt oli, kun sinä otit yllätyspronssia? No kyllä se mun mielestä oli ihan jäätävä taso. Et mä en paljon niitä aikoja kerran katsomaan. Et oma ajankin katsoin vasta tuosta palkintoja. En nähnyt sitä lopputulosta siitä ajasta, mutta sijoituksena niin se riitti. Palataan vielä hetkeksi siihen uintiin ja ennen sitä. Millainen oli tunnelma? Jännittikö lähteä ensimmäiseen MM-finaaliin? Kyllä se jännitti, mutta sitä vaan jotenkin päästään siihen flow-tilaan ja sai semmoisen oma fiiliksen päälle. Niin siitä se vaan lähti, eikä lähtenyt liikaa. Ei liikaa tullut jännitystä, sai tehtyä omaa uintia. En nähnyt missään kohtaa mitään muita. Jaksoi vaan painaa ja sitten viimeiseen 50 niin ei näkynyt kummallakaan puolen mitään sivusilmälle. Siitä vaan pakko jaksaa loppuun saakka, että saa tulossa. Ihan mahtavaa. Miten suuri merkitys noilla erinomaisilla alkuerä- ja välieräuinneilla oli? Antoiko ne itseluottamusta tähän finaaliin? Kyllä se antoi erittäin paljon itseluottamusta. Et usko, että pystyy saamaan tästä ajasta pois, niin siitä taas lähti se sekunti. Ihan mieletön. Näytit viihtyvän aika hyvin tuolla palkintokorokkeella Daniel Gyrtan ja Marko Kohin kanssa. Minkälaisia ajatuksia sinä herrojen kanssa vaihdoit? No ei muuta kuin, että se oli hauskaa tekemistä. Niin kuin Marko Kohin kanssa sanottiin, että hauskaa oli. Tunsiko hän sinut aiemmin? Joo, kyllä me ollaan silloin tällöin juteltu, kun ollaan nähty kilpailuissa. Mutta kyllä nyt tulee taas niin kuin lisää tuntemuksia ja tietää niin kuin muitakin uimareita. Että ollut niin siellä, ei ole päässyt semifinaaleihin, niin ei ole sillä tullut tutustettua noihin isomman tai kovempiin jätkiin vielä. Mutta nyt alkaa niitäkin tulemaan tutuksi. Aivan varmasti alkoi ja pitää muistaa, että nämä ovat sinun ensimmäiset MM-muittisia suoraan MM-bronssille. Miten tästä jatketaan sitten? Minkälaisiin tavoitteisiin seuraaviin kausiin? No lähdetään hakemaan vaan kovempaa suoritusta, kovempia tuloksia ja palkintopalliin pääsee. Kyllä tämä oli aika maagista. En ihan kuvitellut, että ajattelin vasta 2015, että päästään palkintopalliin, mutta kyllä tämäkin kelpaa erittäin hyvin. Et kovempaa reeniä vaan. Niin, täräytit heti Lontoon olympia-altaasta noustessasi tavoitteeksi Rio de Janeirosta olympiakultaa vuonna 2016. Ja nyt tämä bronssimitali varmasti vain pönkittää tuota tavoitetta, vai pitääkö sitä jopa hieman koventaa, että olympiakultaa maailman ennätyksellä? No kyllä sitä täytyy vielä parantaa sitä reeniä. Totta kai muutkin jätket harjoittelee vielä kovempaa. Kyllä, niin kuin, kyllä kaikki täytyy pistää reeneen sitten peliin, että saadaan tuo. Päästään siihen tavoitteeseen, mikä mä oon lausunut vuosi sitten. Rios voitetaan olympiakultaa. Erittäin hyvällä mielellä lähdetään tässä jatkamaan. Niin, mistä ammennat sitä motivaatiota, että jaksat treenata päivästä toiseen tässä maailman kisatuimassa tai ainakin nopeimmin kehittyvässä uintimuodossa miesten rintauinnissa? Se on kova tasoisimpia kilpailuja täällä Barcelonassakin. No jotenkin vaan se, että haluaa näyttää muulla maailmalla, millain uidaan Suomessa, päästä kiertää Suomi mitallisaltoille. Kyllä tämä ihan mieletön treeni tämä vaatii ja tämä antaa kyllä erittäin paljon lisäpotkua. Ja se, että vaan jaksaa rääkät joka päivästä toiseen itse, niin kyllä se että tulee tuloksiin, niin se kyllä pistää sitä hommaa eteenpäin. Paljon tsemppiä niihin moniin hämäriin ja aikaisiin aamutreeneihin tuleville kausille. Kiitos paljon.